kuulla sinua. Lapsen antaa! Kuule kutsu vetteen rantojen taa. Nyt aika tullut on tämä kirous. No niin. Vlogs täällä taas. Ja tervetuloa uuteen videoparin. Ja... Tänään on vielä keskiviikko. Hyvää keskiviikkoa kaikille. Lauleskelin tuossa äsken minuutti sitten, niin mun näkyy vähän Ivania ja kaikenlaista. Mennään katsomaan. Joonas laulaa kanavalla on nime, missä lauleskella vähän kaikkea. Ja kaksi räppibiisi onnistunut ja yksi ei oo onnistunut, koska se sana räppää on nopeasti ja minä en pysy perässä. Sen liven nimi on Launutunti kaikki yhteen ja niin. Et joo. Mites teidän päivä on mennyt? Mulle mennyt ihan hyvin. No ei itse asiassa ihan hyvin. Kohdellanut tänä ja sählännyt tänä ja puhunut levottomit tänä. En tiedä miksi. Otta päähä tollanen, kun ei kaikki mene hyvin. Mä julkaisin just äsken uuden videon. Sen nimeksi tuli, että tänään ei ollut mun päivä. Et siitä vaiheessa mä niinku katteella, mitä, miksi ei ollut mun päivä tänään. Et joo. Niin. Mennäs täältä Jon Vlogs. Tuossa on jo heti uusi video. Näin on intro, siis intro. No niin, se on ihan vlogs täällä taa. Joo. Tänään on ollut hirveen nolopäivä. En tiedä, mutta niin. Joo. Mutta hei, hyvää keskiviikkoa kaikille ja niin. Se on. Moikka.